Hellurei. Joo, katsotaan. Ollaan kotiuduttu Vihtiin ja tänään on niin paljon kuin 27. päivä. Joo, tiistai. Semmonen paikka Vihdissä kuin Enäjärvi. Ja tässä on Haapolahti, on tää ensimmäinen osuus tässä, niin sinne ollaan menossa. Nakkaan tosta ton Ahkion messiin ja lähden vetää ja lähden varmaan 300 metristä pikkuhiljaa 3,5, 4, 4,5, 5 ja niin edelleen. Puolen metrin välein käy kokeilemaan. En tiedä yhtään mitä kaloja täällä on, muuta kuin että siellä on ahvenia ja niitä mä oon pyytämässä. Katsotaan minkä näköinen reissu tästä tulee. Kyllä tässä nyt jonkunnäköinen reissu varmasti tulee. Jos ei muuta ainakin kokemusta. Viime reissu menikin vähän turhaan hyvin, niin voi olla, että tästä ei tule lasta eikä kuuluisaa paskia. Hampaat tippuu ja kynnet. Ei tule mistään mitään. Joo. Ei mitään. Painutaan jäälle ja otetaan seuraavat klipit sieltä, kun ollaan pilkkimässä ja katsotaan vähän kaikuu, että onko siellä alla mitään ja millä pilkitään ja niin edelleen. Käydään kattoo. Tervetuloa mukaan pilkkireissulle. No niin. Saanut reijän porattua. En kerännyt kun poraa reijää ja laittaa nyt on kaijun tohon. Ensimmäinen kala saatu. Ei oo ehkä joku 100 grammana. En kerinyt punnita, mutta tuli suoraan näköjään parveen. Täällä näitä on. Tuossa oli äsken taas pilki alla. Hassusti. Pilkin alla oli kyllä, mutta ei napannut kiinni. Se on pinnan lähettyvillä jääkanne alla vissiin joku kans ja näin. Mut joo, ensimmäinen kala saatu. Se on ihan hyvä juttu. Ja mun pitäisi melkein olla joku toinen kuva ja tästä oikein kunnon kamera, mikä kestää sitä pakkasta. Tää GoPro pitää melkein olla koko ajan kiinni tuossa powerbankissa, että se Aha, nyt tulee. Nouse. Ei. Käänty pois. Toi olisi varmaan vähän parempi. Perkule. Näin. Aha, nousee muuten taas. Nosto. Ota ki. Ei. On arkoja. Vaikka kuinka kiusaa ja härnää, niin ei ota. Siinä se on. Aha, nyt nousee taas. Ota kiinni vaan. Ei, kääntyy pois. Mut joo, minäpä jatkan tosta ja jos tulee jotain semmoista vähän isompaakin, niin laitetaan sitten taas video pyörimään. Koitan tehdä vähän pidempää videoa tällä kertaa. Nyt se kyllä nousi, eikä nousekaan. Joo, mutta palataan asialle, kun jotain näytettävää kerrottavaa on. Joo, mä oon nyt tässä 2,5 tuntia. 2,5 tuntia pilkkinyt ja olisiko tää nyt 5. reikä. On nyt 3,6 metrin veessä. Kaloja näkyy kyllä tasaisiin välitahtiin, mutta ei oo kiinnostunut. No äsken tuli kyllä tosin yksi. Ja opsista just vähän pakittaa tosta. Ei se just nyt kalaa näy. Niin. Justisat tuli tommonen pikkupötkelö. Olisiko toi menee kämmeneen, niin olisiko toi joku 40 grammaa. En ois muuten ottanut, mutta kun siinä oli parvi alla, niin nyt kun panee tuohon isomman viereen, niin
Eipä se muuta tarvitse 100 grammaa olla. Eiköhän toi jo 60 grammanen suunnilleen toi toinen. Jos osais täky kalastaa, niin, tai lippu kalastaa, mikä se on se kun laitetaan lippu ja elävä kala siihen ja odotellaan, että lippu nousee. Niin kuin haukijuttuja. Haukijuttuja, mutta mä en niistä tiedä jutusta tiedä mitään. Ja mä en tiedä, onko ne luvanvaraisia. Tai kai ne varmaan on jotenkin. Voisin kuvitella. Ei oo jenkäkoiria. Mä jotenkin haaveilin, että tänään tulisi joku enkka. Se 180 grammanen on nyt tällä hetkellä kaikkien aikojen ennätys, koska tää on 4. kerta mä oon pilkillä, kyllä. Niin. Haaveilin jostain 200 grammasesta tai isommastakin. Mä veikkaan, että tää Enäjärvi, tää ei oo kyllä oikea paikka siihen. Toki missä tahansa järvessähän voi olla isoja ahvenia. Ai niin, piti näyttää se, että millä mä pilkin. Niin. Hoplaa. Mä käyn tästä toi ympäri. Kivikoli. Oho. Jip. Tämmönen setti. Josun pystypilkki ja värikoukku ja sitten on vielä mato, kumimato kaverina. Tähän ne on napsunut. Tähän ovat napsuneet ne kalat, mitä nyt on saatu. Joo. Eikä siinä kun jatkaa kalastusta. Mä tässä varmaan, mä tiedän kello on varmaan joku 12, en mä kattonut kelloa. Kattellut tuota anturi. Ollut kyllä kiva oma rauha ja olla vaan. Unohtaa vähäksi aikaa kaikki muu. Tekee kyllä todella hyvä. Mä oon aina ollut vähän semmonen nuuskamuikkustyyppinen. Mä kyllä viihdyn tosi hyvin itekseen. Mutta ihan mikä tahansa asia, niin joskus on kiva tehdä kavereiden kanssa, kuten nyt näitte ensimmäiset 3 videoon. Mut joo. Hop, hop. Minäpä jatka. Tässä melkein hommata tähän GoProhon se rintakamerani. Katsotaan, mennään vähän pohjemmalle, niin kokeillaan, onko tossa ketään hereillä. Joo. Taitaa olla tyhjillään tai syöntiaika on sitten vähän niinku ohi, en tiedä. Mutta minä jatkan vielä hetken ja poistun tästä jostain kohtaa sitten ihmettelemästä. Ei oo kyllä kylmä, täällä on varmaan joku -2 ehkä nyt. Aamulla kun mä tulin, tässä oli -10 mun mielestä. Oli aika viileä, mutta nyt ei ole enää varmaan kuin -2, koska tässä melkein pystyy olemaan ilman tumppua ja ei tule käsille kylmän. Eikä tuule kyllä yhtään ja niin edelleen. Mut joo, nyt tulee ihan turhaa hölinää. Niin minä jatkan ja katsotaan, jos tulee jotain kerrottavaa vai otanko jonkun loppuselityksen tuossa autolla. Mutta joo, seuraavaan klippiin, kiitos. Hellurei, täällä ollaan. Hiidenvesi Vihtiin. Päivämäärällä 30. päivä tammikuuta. Ja keli näyttää semmoista, että -17 ja 12 kello. Todennäköisesti syönti on mennyt jo ohi, mene ja tiedä. Mutta me käydään kokeilemassa kuitenkin ja on kyllä rapsakka keli. -17 saattaa olla vähän liikaa, että voi olla, että pakkasherra häätää, mutta huisi helvettiin tältä jäältä äkkiä, mutta mennään siihen asti, kunnes käy liian kovaksi se pakkana. Täällä on muuten joka paikassa jälki. Tuosta on menty moneen kertaan ja monella eri vehkellä tonne vesille. Tätä olisi varmaan se spotti, mistä tonne pääsisi. Mulle ei oikein vehkeitä mennä tonne. Pakula tekisi mieli, mutta
pahaa pelkää, että se istahtaa sitten tonne. Tuossa on varmaan eiliset jäljet on tossa, koska ne on noin tuoreet. Eilen illalla satoi lunta hieman. Mut joo, ei siinä mitään. Kohdekala on appura, kuten aina. Ahvenfilettä tekee mieleen, niin saa tulla sivuosumallakin kuhia, mutta mä en usko niihin. Ja koska mä pilkin pystypilkillä, niin mä veikkaan, että hauki ei ole kovin kiinnostunut tällä hetkellä niistä, mutta sitäkään ei vielä tiedä. Saa nähdä, mitä tuo mukanaan kaikki. Mut keli suosii, aurinko paistaa, tosi kaunista, kiva päästä ottaa vähän taas raitista ilmaa. Se viime kerrasta onkin se 2 päivää, 3 päivää, jotain semmoista, en minä tiedä. Mut joo, ei kai siinä. Otetaan kamat kantoon tai ahkioon ja lähdetään kattoo mitä saadaan vai saadaanko mitään. Kyllä mulla aika luottavainen mieli on, että nyt tulee, tänään tulee sitä kalaa, sitä appuraa mitä on haettu. Mut joo, ei siinä mitään. Kamat kyytiin, tai siis ahkioon ja ahkio miehen perään ja ei muuta kuin let's mennä. Jo vai. Ensimmäiselle paikoille päästy. 4,8 metriä vettä näyttäisi olevan ja ainakaan vielä ei piirry mitään kalaa tonne. Kylmä on kyllä, niin kuin varmaan parrasta näkyy, niin jäätyy kyllä äkkiä. Onneksi tuossa oli puolikkainen kelkkarata tehty tähän, niin ei ollut niin raskas kävellä. Mut joo, ei siinä mitään. Aloitetaan suorittaa ja toivotaan, että ahti on minulle lempeä. Saan ruokakalat tästä, niin se olisi aika nasta homma. Ei mitään, mä jään tänne aurinkoon ihmettelee. Katsotaan kohta, tuleeko mitään. No niin, esimerkiksi 2 tuntia menty. Ei ole tullut mitään ihmeellistä, mutta tommonen tuli, että en tiedä näkyykö se enää, mutta siellä menee 2 hevosta kävi moikkaamassa tuossa. Kävi moikkaamassa, kysellä vähän paikkoja, että onko virtauksia. Mä en tiedä itse henkilökohtaisesti Hiidenvedeltä muuta kuin toi Hiidensaaren silta. Siellä on aikamoista pyöritä, että siellä saa olla varovainen. Joo, nätti päivä kyllä, tässä vielä 3 tuntia auringonvaloa ja aikaa kalastella ja katsotaan kuin käy. Tai vähän seuraakin tuohon. Joo, mä oon 7 metrin veessä ja tonne toiselle puolelle kapenee 54321, että mä tämmösen penkat mä käyn vielä läpi tässä, jos se ei rupea käymään kiinni, niin sitten kotiin päin ja huomenna uusiksi. Mut joo, ei siinä mitään, mä jatkan kalastusta ja kerron sitten, jos tulee jotain kaloja, niin nappaa vähän lisämateriaalia. Mutta joo, minäpä jatkan. No niin, helluräi. 31. päivä, viimeinen päivä tammikuuta ja eilen tuli käyty siellä Hiidenvedellä 2 nykäisyä, mutta ei tullut ylös asti ikävä kyllä mitään ja nyt jatketaan tähän samaan videoon. Niin Enäjärvi, täältä viimeksi sain 2 ahventa ja nyt koitetaan saada ruokaset sitten. Toivottavasti nappaa. On siinä kiva, onnistuu vihdoinkin ja saada jotain muutakin kokemusta ja raitista ilmaa. Ei sinänsä mua haittaa pätkääkään saada vaan sitäkin, mutta nyt tosiaan kiva. Onko tämä nyt 6. keikka eläessä, kun mä teen tai menen pilkille, niin olisi kiva saada ihan itsekseen ne ruokakalat. Mut joo, mäpä rupean aloittelemaan ja nauttimaan tästä auringosta ja raittista ilmassa. Tutkassa näkyy tai kaijussa näkyy tuossa alapuolella ainakin 2 ahventa. Ei ole isoja, mutta onpa kuitenkin. 2,6 metriä on vettä ja mulla on ehkä joku, olisiko mulla 70 metriä, 60 metriä tohon rantaan. Mut joo, minäpä rupean kalastaan, niin katsellaan sitten kohta, jos on jotain näytettävää. Hellurei. Mitäs täällä näyttää? Joo, nythän kävi niin, että nythän kävi niin sitten, kävi niin, että noita kaloja rupesi nousemaan. Siinä on 5 kalaa ja pohja täynnä.
No niin, olin sanomassa tosissaan, että kaloja rupesi nyt syömään, mutta ne vei muuta ihan kumimarjoja selkeä, ei ottanut mihinkään kiinni. Onneksi toi kumppani lupasi tuoda mulle ton pussukan. Unohtui kotiin tänään sen. Mut joo, 5 kalaa tullut ja hyvän kokosta möllykkää, että varmaan parisataset on noin isommat ja 100 grammaset on pienemmät. Niin katsotaan sitten kohta lisää, kun on tullut lisää noita kalaa. Niitä on nyt tosi paljon liikenteessä. Nyt se syönti alkaa näköjään mulla on loistava. Mut joo, toivottavasti saadaan joku vaikka 10-15kin kalaa, niin saa pakkasen täyteen, se olisi kiva. Mut joo, minä jatkan kalastusta. Palataanpa kohta seuraavissa klipeissä. No niin, 6 tuntia myöhemmin. Tai no ihan 6, 4 tuntia taas olla itse asiassa totuus. Eilen kävi tosiaan hiidenvedä se pätkä, mitkä näitte. Näkyy hevosia ja sitten tuli joku paikallinen kalastaja ja se kertoi tämän paikan. Ja täytyy sanoa, että jos vahingossakaan katsot tätä videota, vihtiläinen, niin kiitoksia vinkistä. Tää oli ihan hyvä paikka, tää Ennäjärvi ja tietty spottipaikka. Tuli kaloja. Siinä on Siinä on 6 ahventa ja pienin oli, oliko se 100 grammanen ja suuri oli se 245 suunnilleen. Hyvä reissu, 6 kalaa kuitenkin. Ja sitten kävi semmonen pieni homma, kattelin kaikuu. Pitkän aikaa kävi sinne pilkin alla joku ja mä nostin sen sinne puoliveteen, tuossa oli 4 metriä vettä. Mä nostin sen 2 metriin, niin sitten tuli yhtenä helvetin isona viivana sieltä pohjasta sinkoutu. Nykäsy poikki, eli aika varmasti hauki. Vei minun pystypilkin, eli olen yhtä pystypilkkiä köyhempi. Täytyy lähteä käymään ostaa uusi, koska mulla ei ollut pystypilkkiä kuin sen yksi. Mut joo, kaikki erittäin hyvä reissu. Hiton kylmä oli alkuun. Sitten tuli lämmin, sitten tuli taas kylmä ja nyt on taas lämmin. Et ei ole ollut kyllä tää -17 ja -15 väliin. Tää on vähän liikaa. Vähän liikaa kyllä, mutta vielä kuitenkin pärjää. En varmaankaan kipeäksi tullut. Mut joo, minäpä pakkaan tosta kalat kyytiin, lähden filioimaan ja laita pakkaseen. Ja tuun huomenna varmaankin ottaa, jos huomenna vähän lauheempi sää, niin tuun ottaa uudet kalat, mutta jos ei, niin sitten toinen kerta. Eli tässä on nyt videot 30. päivä ja 31. päivä tammikuuta. Nyt kello on joku 4 iltapäivällä, kun mä lähden menee ja mä tulin tähän joskus 10-11 välissä. Jotain semmoista se kello oli, muistaakseni. Mut joo, ei mitään, hei. Toivottavasti tykkäsit kontentista, näistä vähistä pätkistä ja tykkäähän peukaloa ja laita kommenttiin ja ylipäätään. Niin, ja mustahan hypettää. Sekin olisi tietysti ihan kiva. Mut joo, ei pidennetä jaksoa tämän pidempään. Tästä tuli vähän pidempi, tässä on nyt 2 päivää peräkkäin, mutta kuitenkin niin. Toivottavasti jotain niillä löytyy. Kyllä aloittelevakin saa. Tämä oli nyt 6. pilkkireissu elläessään, kun on tullut jäille. Niin ei tippunut hampaat, mutta tippu ahvenia säkki. Se on erittäin hyvä tilanne se. Joo, ei mitään. Kiitoksia kaikille. Nähdään ensi kerralla. Nyt se on kiitos ja moi moi.